Jeesus, me pyydetään tänään, että sä siunaisit tämänkin hetken ja Herra, auta ja armahda, että voi tuoda tämän sanan, joka on mielessäni todella nyt oikein sellaisella tavalla ja sellaisessa hengenvoitelussa, että se todella siunaa ja auttaa ja Herra, rakentaa meidän uskoamme ja Jeesus, me tänäänkin tunnustamme, että vain Pyhä Henki voi viedä sanan ihmisen sisimpään sinne sisimmän oven taakse, Herra Kallisonne. Yksikään ihminen välttämättä ei yletä eikä pääse. Mutta Herra, kiitos, että Pyhä Henki vie sanan todellakin sinne ihan sopukoihin asti. Jeesuksen nimessä. Aamen. Siellähän sanotaan näinkin, että säilytä Pyhän Hengen kautta se, minkä olet saanut. Niin se on hieno asia, että sitä ei tarvitse säilyttää välttämättä täällä pääkopan muistissa. Se näkyy siinä usein, että jotka on dementoitunut, niin ne saattaa silti esimerkiksi osata. Mäkin muistan yhden seurakuntalaisen, tuolla olin Petäjävedellä silloin. Ja seurakuntalainen oli sitten hoitokodissa ja ei muistanut ketään ihmistä, siis läheisiäkään enää. Mä menin yhden sen entisen naapurin kanssa sinne ja naapuri kysyi sitten, että muistaako täti minut, niin en muista, sanoi. Ja sitten mä kysyin, että no muistaako täti Jeesuksen, niin tottahan minä Jeesuksen muistan. Ja sitten kun alettiin laulaa, niin kuulkaa, minä tarvittiin laulukirjan kyllä, kun laulettiin hengellisestä laulukirjasta, mutta täti veti ulkoa. Näin se on. Ne asiat säilytetään jossain muualla, täällä sisäisessä maailmassa, Pyhän Hengen kautta. Säilytä Pyhän Hengen kautta se hyvä, mikä sinulla on. Halleluja. Niin, että saakoon Pyhä Henki nyt viedä sinne meidän sisäiseen maailmaan taas tätä taivaallista tavaraa, jos näin sanoisi. Ja mielessäni on tällainen aihe kuin uskon tuoreus tai tuore usko. Ainakin meillä, jotka ollaan oltu kauemmin uskossa, niin se tuoreus sen kanssa on aina vaikeuksia, että se säilyisi. Se helposti menee vähän rutiiniomaiseksi ja sellaiseksi totutuksi. Ja monet asiat on vaan totuttuja tapoja ja niin edelleen. Mutta kenties meidän henkemme ei enää palaa niissä asioissa, ainakaan kaikissa kohdin. Ja meidän usko voi olla semmoista, siinä on oikein kaksi vaihtoehtoa ja sitten ehkä siitä väliltäkin, että se voi olla semmoista nuukahtanutta, jos nyt sitaateissa sanoo, tai sitten se on vireää, elävää, missä on tuore ote. Ja nyt mä teen tällaisen tutkielman tältä Raamatusta, että millä edellytyksillä se voisi olla vireää ja tuore. Täällä on tällainen hyvä sana Jeremian kirjassa 17. luvussa. Luen jakeesta 7 ja eteenpäin. 9. jakeeseen asti. Siunattu on se mies ja toki nainenkin, joka turvaa Herraan, jonka turvana Herra on. Hän on kuin veden partaalle istutettu puu, joka ojentaa juurensa puron puoleen. Helteen tuloa se ei peljästy, vaan sen lehvän vihanta. Ei pouta vuonnakaan sillä ole huolta, eikä se herkeä hedelmää tekemästä. Mutta sitten tämä jatkuu. Petollinen on sydän ylitse kaiken ja pahan ilkinen. Kuka taitaa sen tuntea? Ja sitten jatkuu. Minä Herra tutkin sydämen. Koettelen munaskuut ja annan jokaiselle hänen vaelluksensa mukaan, hänen töittensä hedelmän mukaan. Minä, Herra, tutkin sydämen. Se on sellainen asia, että kun me
voi sanoa avuttomina, jäämme Herran käsiin ja turvaamme Herraan ja hänen armoonsa, mikä on itse asiassa avain kaikkeen. Niin sitä on kuin veden partaalle istutettu puu. Ja sitä ojentaa sitten ne juurensa sinne veden puoleen, puron puoleen, missä vettä on. Raamattu monasti tässä nimenomaan tässä eläväksi tekemisen yhteydessä käyttää tätä kuvaa vedestä sellaisena elämän ylläpiteenä. Ja eihän se tarvitse olla, kun jos sulla on siellä, meilläkin on yksi kasvi, siis meillä on monta kasvia kyllä, mutta tuolla Lahdessa, ja enpä tiedä miten sen kasvin tilanne nyt on, kun me on taas oltu pois vähän aikaa. Se on sellainen, joka näyttää olevan aika janoinen, ja sitten se todellakin lörpähtää oikein, jos ei se ole saanut vettä ajoissa. Ja jotkut kasvit pysyy paremmin terhakkaana, eikä niin usein vaadi vettä. Se on viirivehka. Niin, ymmärsikö kuka? Mä en ymmärtänyt mitään sanasta viirivehka, mutta mä tiedän sen kasvin, kun mä aina huomaan, että se on lörpähtänyt. No joo, mutta se nimi ei sano mitään. Mutta joka tapauksessa vesi on elämän ehto. Se on tässä maapallolla sellainen asia, että se on elämän ehto. Sen takia Pietariksi sanoi, että maailma on luotukin vedestä ja veden kautta. Se oli silloin vaan vettä hirveästi ja siitä se luominen sitten alkoi. Se on edellytys kaikelle elämälle, fyysisestikin. Ja sen takia Raamattu ottaa siitä vertauskuvan moniin asioihin, että ne antaa sitä hengellistä elämää, ne asiat, joita on kuvattu vetenä, mutta joilla ei tarkoiteta konkreettista vettä, niin sanottua H2O:ta, vaan ne on vaan kuvaa siitä elämästä, joka virvoittaa. Esimerkiksi psalmissa 110 on mielenkiintoinen kohta. Siellä puhutaan jostakusta, tai itse asiassa siellä sanotaan näin, että tällaisesta, jolla elämää todella oli paljon. Ja se syy on siellä 7. jakeessa. Hän juo purosta tien varrelta. Sen tähden hän kohottaa päänsä. Kun me kuljetaan tätä hengellistä polkuamme itse kukin, ketä uskossa olemme täällä, niin meidän tulee kulkea tiellä, minkä Herra on meille viitottanut ennen kaikkea sanassansa ja noin hengen johdatuksessakin ja muuten. Niin sitten siellä matkalla, niin kun me kuljemme siellä tiellä, niin siellä on aina välillä mahdollisuus tankata ja juoda siitä taivaallisesta purosta. Ja niitä taivaallisia puroja on itse asiassa aika monta erilaista, kiitos Jumalalle. Ja niitä me nyt tässä katselemme psalmissa. Yksi myöskin kerrotaan siitä samasta ajatuksesta. Siellä sanotaan näin, että autua se mies, joka ei vailla jumalattoman neuvossa, eikä seisoskele syntisten teillä, eikä istu, kussa pilkkaajat istuvat, vaan rakastaa Herran lakia, tutkiskelee hänen lakiansa päivät ja yöt. Hän on niin kuin istutettu puu vesiojain tykönä, joka antaa hedelmänsä ajallaan ja jonka lehti ei lakastu. Se ei lörpähdä silloin, kuulkaa, kun se saa olla sen vesiojan äärellä ja sieltä saa imeä sitä elämää itseensä. Ja tämä hengellinen elämä onkin vähän tämmöistä imuhommaa. Niinhän ne vauvatkin ne imee ensin, eikö niin? Niin mekin imemme, mutta me imemme taivaallisia
erinäisistä lähteistä. Ja keskeisin on tokikin Kristus itse, joka on elävän veden lähde. Täällä Jeremiassa sanotaan näin toisessa luvussa jae 13, että siellä moititaan Israelin kansaa, joka on hylännyt tämän lähteen. Sillä minun kansani on tehnyt kaksinkertaisen synnin, minut elävän veden lähteen he ovat hyljänneet. Herra on elävän veden lähde. He ovat hakanneet itselleen vesisäiliöitä. Tämä vesisäiliö on meille vähän hankala sana, koska suomalainen ei oikein ymmärrä, mikä se on. Mullakin on mökillä vajan seinässä vesisäiliö. Siinä kun sattuu olemaan vessakin, niin siinä pestää aina kädet. Mutta tämä vesisäiliö ei ole mitenkään sen näköinen, vaan se on kallion kaiverrettu iso kuoppa, mihin johdetaan sadeaikana sadevedet. Se on hebreaksi boor silloin. Joosef heitettiin semmoiseen, sitten kun tiedetään, että se oli jo sitten loppu kesäväkisinkin, koska se oli jo tyhjä. Eli sadevesiä kerättiin tämmöiseen vesisäiliöön, mutta ne on särkyviä säiliöitä, jotka ei vettä pidä, jos tulee maanjäristys, niin niihin helposti tulee halkeamia ja yhtäkkiä koko vesi on hulahtanut jonnekin ja on menetetty kaikki vesi. Mutta tämä lähde on toisenlainen. Lähdessä vaan sekin Kihonin lähde, mikä siellä Jerusalemissa on ollut niin kauan kuin mitään on kirjoitettu Jerusalemista, niin mainitaan, että se on Kihonin lähteen äärelle perustettu. Ainahan asutukset vesien lähelle niissä oloissa oli pakkokin perustaa. Niin siellä se polppuaa yhä vaan ja johtaa vettä sinne Siloan lammikolle Hiskian tunnelin läpi. Ja ihan hyvin antaa vettä koko ajan. Se on lähde. Ja nyt Herra on elävän veden lähde. Ja mitä se tarkoittaa? Täällä Johannes 7 ja 38 siitä jotain sanoo. Luetaan siitä sitten 7 ja 38. Joka uskoo minuun, hänen sisimmästään on, niin kuin Raamattu sanoo, juokseva elävän veden virrat. Mutta sen hän sanoi hengestä, joka niiden piti saada, jotka uskoivat häneen. Kristus pyhän hengen kautta on se lähde, mistä niin kuin tuoretta vettä tulee koko ajan. Elävä vesi hän tarkoittaa hebrean kielestä mayim haim, virtaavaa vettä. Ja lähteestä tuleva vesi aina virtaa. Se ei jää siihen lähteen silmään lillumaan, vaan se pyrkii aina eteenpäin. Ja sellaista meidän hengellisen elämä just pitäisi olla, että se uudistuu koko ajan. Se, mikä sä sait 2 tuntia sitten, niin se on jo historiassa. Ja nyt sä voit taas saada lisää ja uutta koko ajan. Ja sen takia Paavali sanoi Galattalaisten 2.20, nyt en enää elä minä, vaan Kristus elää minussa. Se on se elämä. Ja meidän pitää ymmärtää se, että meidän ei tule elää niin sanottua luonnollista elämää, sitä, minkä me olemme saaneet jo syntymässämme, tai itse asiassa jo ennen sitä, ennen kuin putkahdimme tänne maitten päälle, niin meissä oli jo elämä silloinkin jonkun aikaa ennen, niin yleensä 9 kuukautta. Se on sellainen asia, että tämä hengellinen elämä, se on konkreettinen asia. Me ei niin kuin helposti ymmärretä sitä, että Kristus meissä synnyttää meissä jatkuvasti hengellistä elämää, joka ei ole joku utopia tai joku kielikuva edes, vaan se on todellista elämää.
osaanko mä sen selittää edes. Sussa asuu, jos Jeesus on siellä, se Jeesus, josta koko ajan kumpuaa elämää ja taaskin elämää ja tuoretta elämää, koska se on lähde elämään. Mä oon monta kertaa tainnut kertoa, että mun vaarillani oli heinäpellon vierellä hyvä lähde ja kerta kaikkiaan se on opettanut mulle hengellisesti paljon. Kun siinä oltiin sitten heinätöissä kesällä ja oli kuumat, kun yleensä heinää tehdään kuumalla kelillä, niin voi että se lähdevesi oli hyvää. Mutta se vesi, joka tällä sekunnilla nousi sieltä silmästä ja se lähti semmoista ojaa myöten sitten menemään siitä johonkin, niin ei se siinä silmän kohdalla enää 5 minuutin päässä oli jo kaukana se vesi. Ajatelkaa, sellaista Kristus-elämän pitäisi olla meissä. Et meidän on turvattava Herraa, niin kuin Jeremia sanoi, ja perustauduttava siihen elämään, mikä Kristuksessa on. Ja tervetuloa vaan, vielä mahtuu. Joo, rauhaa. Rauha. Mukava nähdä. Sama. No niin, no nyt siis, mä nyt vielä kerran tästä Kristuselämästä haluan sen sanoa, että se ei ole mitään kuvittelua eikä mitään sellaista, miten mä sanoin, hengellistä kielikuvaa, vaan Kristuselämä on todellista elämää. Ja siihenhän iankaikkinen elämä perustuu. Tämä meidän fyysinen elämämme ja tämähän kuolee jokaisella kerran, paitsi jos Herra ehtii, tulee hakemaan meidät pois. Mutta se elämä, mitä Kristus elää meissä, se on ylösnousemuselämää. Sillä Jeesus on noussut kuolleista, se on kuolematonta ja se on alati uudistuvaa. Kiitos Jumalalle. Ja mä en tiedä sitten, kun Paavali oli tosi syvästi tavallaan niin kuin oppinut tämän asian, minä elän, en enää minä, vaan Kristus ei aina asu minussa, vaan elää minussa. Ajatelkaa kertarekkiä. Jos sä oot uskossa ja Jeesus on sun sydämessä, niin halleluja, siellä on elämää silloin, joka ei ole tästä maasta edes kotoisin, vaan taivaasta. Kiitos Jumalalle. Ja sitä elämää meidät on kutsuttu elämään. Kiitos Jumalalle. Ja siitä se silloin myöskin tavallaan niin kuin torppaa kaiken sellaisen oman yrittämisen, että me yritetään tuottaa hengellistä elämää, kun me ei olla taivaasta kotoisin kerta, niin ei me pystytä tuottamaan taivaallista elämää. Taivaallista elämää voi olla vain hänellä, joka tuli taivaasta ja meni vielä takaisinkin. Kiitos Jumalalle. Vain Jeesus-elämä on taivaallista elämää. Kiitos Herralle. Ja jos me saadaan elää sillä lähteellä, niin me emme elä nuutunutta hengellistä elämää, vaan me elämme vireää elämää, joka uudistuu niin kuin lähdevesi aina on elävää vettä siinä, että se aina liikkuu johonkin, se menee. Kiitos Jumalalle, eikä jää siihen lähteen silmään lillumaan. Meidän pitää varoa, niin kuin Jeremia tuossa nyt sanoi, että emme tekisi niin kuin israelilaiset, että hakataan sitten omatekoisia vesisäiliöitä sinne kallioon, että siihen sitten kerätään kaikkia sadevesiä. Ja mitä ne semmoiset on? Me saatetaan esimerkiksi sitten elää jollain lailla sellaista tekohengityskristillisyyttä, että aina me tarvitaan joku, mäkin olen joutunut sen uhriksi kyllä saarnamiehenä, niin aina niitä on joita, jotka luulee, että se elämä on sitä, että kun joku vähänkin nimekkäämpi saarnamies aina siunaa, niin
Kyllä sieltä aina jotain tippuu elämään. Mutta kuulkaa, se ei pidä, se säiliö vettä. Täytyy päästä itse lähteelle. Kristus lähteelle. Kyllähän joskus on hyvä siunata ihmisiä ja näin, mutta siihen ei voi perustautua. Jumala voi armossaan käyttää kyllä sen, mutta se ei voi olla jatkuvaa toimintaa, että sillä lailla nyt sitten sitä elämää saadaan elää. Toiseksi, lähteen lisäksi Jumalalla on muitakin tapoja tuoda sitä elämää meille. Ne kyllä se on samaa vettä kuin siellä lähteessä. Täällä on psalmissa 165, niin monta psalmia ei olemassakaan. Psalmissa 65 on meillä tällainen usein siteerattu Raamatun kohta, joka sanoo seuraavasti, ja mä heti varoitan, että siinä on valitettava käännösvirhe. Eli se vanha sanonta ei pidä paikkaansa. Siellä sanotaan näin, että 65:10 siellä jakeen keskellä on sellainen lause, Jumalan virta on vettä täynnä. Niin siinä ei lue hebreaksi virtaa. Kaikki, jotka on laulanut tätä hebreaksi, tähän laulellaan hebreaksi. Peleg Elohim, maale maajim, eikö niin? Peleg ei ole virta, vaan se on kasteluoja. Ja joku on ohjannut sen veden, sitä ojaa myöten sinne, missä sitä vettä tarvitaan. Lähinnä pellolle. Ja tässä pellon muokkauksesta puhutaan muutenkin. Ja sitäkin me tarvitaan. Ja Jumala, kiitos Jumalalle, niin johtaa omat kasteluojansa meidänkin elämäämme. Ja mitä mä ajattelisin, että se voisi olla, että mitä Jumala antaa, mä kohta perustelen sitä vähän lähemminkin. Efesolaiskirjeessä 5. luku sanoo näin siellä jakeessa 26, että hän, siis Jumala, seurakunnan pyhittäisi puhdistaen sen vedellä pesten sanan kautta. Ja nyt on olemassa sanan vettä ja se tulee monessa muussakin kohtaa näkyviin, vanhassa testamentissa varsinkin. Niin on valtava, että on tällainenkin vesi. Ja sekin virkistää ja virvottaa uskovaa ihmistä. Ja koska se on erilleen johdettua, siis joku on johtanut sen kasteluojaan jotain, mikä tuo sitä vettä sinne. Se lähde on sellainen, että sinne meidän pitää mennä ja olla siellä, eikö niin? Perustautua siihen. Mutta tämä kasteluvesi on luonteeltaan toisenlaista. Ja etenkin, jos Jumalan sana tulee vastauksena meidän kysymyksiimme, jotka saattaa olla vaikeitakin ja kipeitä joskus, mutta joka tapauksessa, niin kuin täällä sanotaan sanalaskujen kirjassa 15 ja 23, miehellä on ilo suunsa vastauksesta, no sitä mä en nyt aja takaa, vaan kuinka hyvä onkaan sana aikanansa. Kun me tarvitaan joku Jumalan sana johonkin elämämme tilanteeseen, niin voi että se on hieno, kun se löytyy. Ja Jumala saattaa sen täältä kirjasta tuoda sinulle, mutta hän saattaa myöskin tällaisen pulpetin takaa sen saman sanan tuoda. Ja jos se osuu siihen kohdille, kyllä täytyy se nyt sanoa, että itsekin on kokenut sitä, että on ihmisiä tullut jälkeenpäin, että olipa sopiva sana minulle, että se rohkaisi ja elävöitti ja nosti kenties masennuksesta tai jotain muuta. Ne tekee
virvoittaa sellaiset sanat, kuulkaa, jotka Jumala lähettää sanansa kautta sinun elämääsi. Ja siksi kannattaa tutkia sanaa. Mua on huvittanut tuo mun vaimoni, joka on ollut kauemmin uskossa kuin peräti minä. Mulla tulee nyt, hänellä on tullut 52 vuotta täyteen, vai paljon, 52 vuotta täyteen tuossa syksyllä. Mulla tulee vasta talvella. Niin siis tuo vanha nainen, tarkoitan vanha sisar, siis uskossalana. Joo, niin viime aikoina etenkin, kun se on lukenut sanaa, niin en mä tiedä, miten se on sitä ennen lukenut. En ole ikinä ennen huomannut tätä ja aina vaan uudelleen. No en tätäkään ole ikinä ennen löytänyt tällaista ajatusta täältä. Ja niitä on ollut sitten kosolti viime aikoina. Kiitos Jumalalle, niin Jumala puhuu mun vaimolle uusia asioita. Mutta kyllä se meidän jokaisen kohdalla on niin, vaikka mä oon saarnamies ja julistanut sanaa paljonko 43 vuotta jo ylikin. Niin kuulkaa, se on semmoinen homma, että aina vaan löytyy uutta. Tämäkin on ehtymätön lähde. Tai sanotaan, että se on ehtymätön Jumalan kasteluoja. Se antaa mulle sitä elämää, kiitos Jumalalle. Ja se tulee sieltä samasta lähteestä, kuin mikä se Kristuslähde on. Kiitos Jumalalle. Joskus se sana voi olla hyvin profetaalistakin, että se tulee justiin tavallaan johonkin sellaiseen tilanteeseen. No, mä oon tämän ehkä kertonut, mutta mä kerron nyt vielä kerrankin sen. Mä olin nuori uskova olin lähdössä armeijaan ja luin sanaa sananlaskuista. Ja sitten siellä oli sananlasku 30.10. Tällainen jae, että älä kieli palvelijasta hänen herrallensa, muuten hän sinut kiroaa ja sinä saat siitä kärsiä. Ja Herra sanoi mulle, että pam nyt mieleen, tätä sä tuut tarvii. Erikoinen juttu. Tätä sä tuut tarvii. Ja kun se oli se alokas aika siinä, miehet tietää mistä mä puhun, niin siellä sitten vääpeli piti meille luentoa ja oli se nyt ainakin 200 äijää siinä jumppasalissa, missä ne luennot piettiin meille. Ja vääpeli oli erittäin kuiva luennon pitäjä, siis ihan törkeen kuiva. Ja vieressä oleva kaveri sillä hermo petti ja se päästi oikein mahdottoman mielenosoituksellisen haukotuksen. Ah, aijaa. Vääpeli oli näin selin ja meihin päin se taululle piirteli jotain. Ja näin kun niska lähti punottaa kuin koko helttaja. Se kääntyi jyrkästi näin ja sanoi, kuka se oli? Kukaan ei sano mitään. Sitten se lähtee kävelemään ja tulee mun kohdalle. Ja kysyy, olitteko te se? Minä naisille tiedoksi siellä siis teititellään. Herra vääpeli, en ollut. No sanokaas, kuka se oli, sillä tästä jostain se tuli. Ajatelkaa, se erehtyi vaan yhdellä miehellä, oli sillä kerta kaikkiaan tarkka korva. Ja koko se yli 200 äijää kääntyy katsomaan, kun ne tiesi, että mä oon uskovainen. Se oli jo käynyt ilmi, että miten kavaltaako tuo uskovainen mies vai valehteleeko se. Ne oli ne ainoat vaihtoehdot, mitä ne pystyivät ymmärtämään, että mä joko kavallan sen naapuri vieressä istujan, tai sitten mun täytyy valehdella. Herra oli antanut sanan. Ei tarvinnut valehdellakaan. Herra vääpeli, minun ei ole lupa kertoa sitä. Katso, kun huumoilainen, että
Miten niin ei ole lupa? No kun Raamatussa sanotaan, älä keeli palvelijasta hänen herrallensa, muuten hän sinut kiroaa ja sinä saat siitä kärsiä. Ja vääpeli katsoi, sitten sitä alkoi naurattaa. No oli mullakin kerran samanlainen tilanne, enkä mäkään kertonut. Se laukesi siihen. Ajatelkaa, elävä sana. Profetaalinen sana voi joskus pelastaa tilanteita. Ja kyllä aukesi, kuulkaa, todistamismahdollisuuksia. Kiitos Herralle. Ja ihmiset arvosti uskovaista miestä sen jälkeen. No niin, sanan pitäisi asua sen tähden meissä runsaasti, niin kuin kolossalaiskirjeessä sanotaan. Että pyhällä hengellä olisi mistä ottaa sitten aina. Ja tuoda sitä elämää meille. Kiitos Herralle. Sillä jos ei sana tule pyhän hengen saattelemana ja avaamana meille, niin se jää hedelmättömäksi. Mutta kiitos Jumalalle, että pyhä henki tahtoo avata sanaa. Ei se joka kohdasta aina aukee, kun lukee näin, niin voi mennä lukutolkullakin, ettei pyhä henki puhu paljon mitään. Mutta sitten sieltä se helmi löytyy. Mulla oli sellainen periaate, että mä luen kaikki, mitä siellä on. Ja vaimoni kyllä hyppää väliin erinäisiä asioita, kuten sukuluetteloita. Mutta minä luen nekin kaikki, koska mä oon täysin vakuuttunut, että siellä voi olla helmiä seassa. Ja sitten mä luin kerran näitä, kun eri Israelin sukukunnat toi näitä vihkiäislahjoja, kun se oli tämä ilmestysmajan vihkiäiset. Ja ranskalainen Raamatun käännös kääntää, että Rubenin sukukunta toi sen ja sen ja sen ja sen. Ja sitten on jakeet siitä siihen. Muut sukukunnat toivat samat lahjat. Eli ne ei vaivautunut niitä, kun siellä on aina, että jokainen sukukunta kerrallaan niin tuodaan. Niin kuin samat lahjathan ne toi. Mutta ei se juju siinä ollut. Rubenin sukukunnan ruhtinas toi sen ja sen, ja Daanin sukukunnan sukuruhtinas sen ja sen, ja niin edelleen. Aina jo niiden sukuruhtinas toisin. Juudan sukukunta toi. Heidän sukuruhtinansa ei ollut vielä tullut. Eli Kristus. Sinne sekin oli kätketty heille. Oli se hieno helmi, mä kattelin sitä oikein. Voi valtava, että täällä tästäkin, minkä ranskalainen käännös on kuitannut vaan sillä, että muukin sukukunnat toi samanlaiset lahjat, niin täältä löytyi sittenkin helmi. Ja on sukuluetteloistakin on löytänyt, mutta en nyt rupea niitä siinä, että voitte tylsistyä. Ne on niin pitkiä. Kolmas asia on, että Raamattu todella puhuu myös virrasta. Mutta se ei ole sananvirta, koska se ei ole sellainen, joka ohjaa tai jonka kautta ohjataan vettä meille, vaan se on jotain muuta. Se on jotain, mihin meidän täytyy heittäytyä. Hesekiel nimittäin sanoo näin 47. luvussa siinä alussa. Sitten hän vei minut takaisin temppelin ovelle ja katsoi vettä kumpusi temppelin kynnyksen alta itään päin. Ja sitten se muodosti pikkuhiljaa sellaisen virran siinä. Jae 3 kertoo, että ensin vettä oli nilkkoihin ja Hesekielin piti kävellä yli siitä. 1000 kyynärä eli 500 metrin päästä taas piti käydä veden yli ja vettä oli jo polviin asti. Mielenkiintoista sinänsä, että miten se näin meni, että vesi vaan lisääntyi.
jos ajatellaan, että se tulee samasta putkesta sieltä temppelin kynnykseltä, ensinkin temppelin kynnyksen alta. Olkaa, näihin vesi ei pääse kuin nöyryydellä. Vettä oli polviin asti. Mä kuulin kerran, kun tuo veljemme tässä on paikalla, niin muistaa varmaan vanhaisen Matin. Niin Matti saarnasi tästä kerran. Ja mä tunnustan, että mä osittain lainaan häntä. Se siitä kynnyksen alusesta puhuu erikoisesti. No sitten tuli, sitten mittaattiin taas, niin tuli lanteisiin asti vettä, sitten taas 500 metriä eteenpäin, sitten se tulee se virta. Tuli virta, jonka poikki en voinut kävelemällä enää mennä. Vesi nousi uimavedeksi. Ja tämä on selvästikin kysymys hengen virrasta silloin. Sillä Jeesus opetti, että pyhä henki on juuri eläväksi tekevä henki, sillä henki on se, joka eläväksi tekee. Ei liha mitään voi. Ja niin me luimme, että sieltä sydämestä virtaili nämä hengen virrat. Varmaan uskotte nyt, että se on hengen virrasta kysymys, mistä tässä nyt Hesekiel puhuu. Nyt sitten, mitä sen kanssa piti tehdä? Hengen virtaan täytyy heittäytyä uimavesiin, eikö vaan? Se ei ole sanavirta, tulee sun luokse sinne, niin missä sä istut kenties tänäänkin. Sen kasteluja. Se on johdettu sinne, sen kasvin luo. Me ollaan Jumalan viljelymaa. Lähteelle täytyy mennä, mutta hengenvirtaan täytyy heittäytyä. Mun rakas ystäväni Henri Hedman kävi aikanaan tuolla Vancouverissa sellaista baptistien raamattu seminaaria tai teki maisterin paperit siellä. Mutta ne oli niitä semmoisia Amerikan baptisteja, kun oikein tänne hengen alueelle ei ole päässyt syvälle. Sitten Henkkahan on hellutalainen ja sitten niille tuli vähän vahvoja keskusteluja näistä asioista. Ja Henkka sanoi, että no meidän ero on suunnilleen se, että kyllä me uskotaan samaan asiaan kylläkin. Mutta se on niin kuin silloin, kun Jeesus kulki vetten päällä, niin te olette niin kuin ne muut, että opetuslapset, että te pysytte visusti veneessä, mutta me helluntalaiset hyppäämme laidan yli. Ja niinhän se vähän on. Joo. Ja olkaa mekin semmoisia helluntalaisia, jotka hyppää laidan yli kyllä. No joka tapauksessa pyhä henki, sen pitäisi sen hengen virran saada olla jatkuvasti korkealla meidän elämässämme, jotta me saataisiin elää sellaista vireää hengen elämää. Että se ei ole vain joku muisto, että silloin ja silloin vuosia sitten täytyy pyhällä hengellä. Siellähän sanotaan Efesolaiskirjeessä, että älkää juopuko viinistä, täyttykää hengellä, ja kreikan kielessä siinä käy ilmi, että pitää täyttyä uudelleen. Ja nyt sitten tulee mieleen vaikka Stefanus hyvänä esimerkkinä. Siellä sanotaan apostolit 6 ja 5, että he valitsivat Stefanuksen, miehen, joka oli täynnä uskoa ja pyhää henkeä. Siis hän ei vain ollut joskus saanut uskoa, ei joskus saanut täyttyä pyhällä hengellä, vaan hän oli täynnä pyhää henkeä ja oli täynnä uskoa. Ja se ei ole mahdollista, ellei se uudistu jatkuvasti, se uudelleen täytytä pyhällä hengellä. Meidän täytyisi päästä täyttymään uudelleen ja uudelleen. Munkin täytyy päästä. Mä odotan oikein. Kiitos Jumalalle. Ja sitten sanotaan näin, että Stefanus täynnä armoa ja voimaa teki suuria tekoja sitten.
koska hän oli täynnä uskoa ja pyhää henkeä. Ja siihen meidän pitäisi kyllä päästä. Ja se on niin, että sinne täytyy antautua Jumalalle, heittäytyä uimavesiin, niin sitten se voi tapahtua. Meidän täytyy astua laidan yli. Et jos me vaan tässä kökötetään ja ollaan ja ajatellaan, että no jos nyt ehkä Jumala kauhean suuressa armossaan jotenkin puoliväkisin täyttäisi nyt tässä pyhällä hengellä, niin hyvä. Ei se niin käy. Siihen on heittäydyttävä. Tuo Vesalainen, joka on täälläkin joskus käynyt, niin se aina kehottaa ihmistä heittäytymään. Joo. Ja kyllä niitä sitten täyttyykin pyhällä hengellä. Viimeiseksi ja lyhyesti, se mikä virvoittaa on myöskin sellainen erikoinen asia, joka ehkä se ensisijainen vai toisajainen virvoituksen lähde tämä on, mutta sanalaskut 11.25 sanoo tuon tutun asian, sen jakeen toinen osio, joka muita virvoittaa, se itse kostuu. Ehkä ei siinä nyt ole kuitenkaan ihan virtaa. Eikä välttämättä kastilujaakaan, mutta kostuu kuitenkin. Ja kyllä siinä sitten täytyy olla jotain estettä, että kostuu. Eiks niin? Kiitos Jumalalle. Ja niin se on, että Jumalan antama ja voitelema palvelutyö, jossa teet sitä, mihin Jumala on sut kutsunut, niin se kyllä, toki se saattaa aika jo väsyttääkin, mutta kyllä se virvoittaa. Kiitos Jumalalle. Kyllä mun täytyy sanoa, että en mä varmana olisi ihan tässäkään vireessä, jos en mä olisi saarnamies, koska mut on tähän kutsuttu. Ja mä haluan tätä tehdä. Ja aina mua innoittaa tää. Kiitos Jumalalle. Ei mun tarvi väkisin vääntää täällä. Mutta jos mä rupeisin tekemään jotain, mä nyt otan esimerkiksi, että seurakunta näkisi hyväksi, että mä johdan tätä käsityöpiiriä. Ja on täytyy sanoa, että oi hyvä pojat, se olisi raskasta. En ainakaan itse virvoittuisi. Ja tässä sanotaan, että joka toisia virvoittaa, niin et sä voi virvoittaa toisia, jos et sä tee sitä, mitä Jumalan henki on kutsunut sinut tekemään. Jos ei pyhä henki ole mukana, et sä mitään pysty virvoittamaan. Joo. Halleluja, pyhä henki ei ole kutsunut minua tähän käsityöpiirivetoon. Ja mä luulen, että siellä sisaretkin on sen näköisiä, että ne yhtyy siihen hallelujaan oikein ilolla. Sen tumpelompaa käsityöntekijää ei ole nähty suomalaisissa kouluissa. Näki sitten mun ensimmäisen patalappu. Mutsi säilytti sen ihan säälittävyyden tähden. Joo, nyt se on hukkunut johonkin. Pitää varoa, ettei kanna vierasta iestä ja rupea tekemään sellaista, mihin Jumala ei ole kutsunut. Se käy tosi raskaaksi. Mutta kiitos Jumalalle, kun saa tehdä, vaikka se olisi sitten, että Jumala on jonkun teistä kutsunut sitä käsityöpiiriäkin vetää, niin virvoittaahan se. Eikö se ole siskot näin? Siellä nyökkii, kun ei kuitenkaan oikein voimakasta aamenta, mutta varovaisesti kuitenkin. Kiitos Jumalalle. Ehkä se on suomalaista vaatimattomuutta, että itse sanoa, että virvotun niin mahtavasti, kun mä saan vetää tätä piiriä. Joo, ja mun täytyy sanoa, että mä oon nähnyt, että Hanski on ollut ihan virvoittunut siitä, kun se sitä raamatupiiriä vetää. Eikö näin ole asia? Itse saa. Niin. Aamen. Niin, että jos jollain ei ole vielä jotain tehtävää,
niin mä sanoisin, että jos sä nyt haluat lisää virvokkeita Jumalalta, niin kysele, mikä olisi sun tehtävässä. Ja astu siihen rohkeasti. Mikä se sitten ikinä onkin. Kyllä jokaiselle annettiin jo yksi leiviskä vähintään. Että kyllä siellä jotain on sulle. Ja sitten on niinkin, että joka on vähässä uskollinen, pannaan paljon haltijaksi, että se voi olla niin kuin Elisalla ensin, että sen tehtävä kuva oli sellainen, että sen piti ruukusta kaataa vettä vaan Elian käsille, kun se pesi käsiään. Ja sitten se uskollisesti teki sitä ja loppujen lopuksi teki enemmän ihmeitä ja Jumalan hengen voimalla kuin mitä Elia konsanaa. Nyt me sanomme aamenen tähän saarna-asiaan ja jatkamme kokousta muulla tavalla. Rukoillaan. Voi rakas Jeesus, me ylistämme ja kiitämme sinua. Herra, kiitos, että meillä on näitä virvoituksen lähteitä ja ennen kaikkea sinä itse olet se lähde. Herra, kiitos, että me saadaan elää ylösnousumusvoimassa, kun sinä asut meidän sydämessämme. Ja sen varassa siihen turvaten, niin siellä sanotaan, että joka Herraan turvaa. Herra, me usein yritämme sitä itse tuottaa, Herra. Mutta sitten kun seinä tulee vastaan, niin me ymmärrämme, että hei Herra, jos et sinä armahda, Herra, niin ei tästä tule mitään. Herra, me tarvitaan, että sinä elät meissä. Ja sitä kautta tämä hengen elämä, Jumalan elämä, taivas elämä saa elää meissä. Kiitetty olkoon nimesi. Mä kiitämme, että sä johdat niitä vesiojiakin meidän elämäämme, Herra, niin että saadaan aina tältä näitä sanan virvoikkeita, Herra kallis. Ja sä kohtaat meitä sanasi kautta ja Herra, kiitetty olkoon nimesi siitäkin. Kiitämme pyhästä hengestä ja kiitämme, että pyhä henki sinne saa oikein heittäytyä, Herra, uimavesiin. Se on sitä, jossa ei enää jalat kanna, niin kuin, vaan ollaan sen veden varassa. Herra kallis, se on sama kuin mekin saatetaan tehdä niin, että me tavallaan niin kuin itse kuljetaan ja pyydetään vaan pyhä henki jeesin vähän, mutta Herra, sitten kun oikein ollaan täynnä, niin me heittäydymme sinne hengen varaan. Halleluja, kiitos Jeesus. Täytä meitä hengellä uudelleen ja uudelleen ja uudelleen, Herra. Ja siunaa, Herra, myöskin, että me löytäisimme sen oman paikkamme palvella sinua, sillä siitä kostuu. Näin sanoo sana ja näin mäkin uskallan sanoa, että näin se on tapahtunut. Munkin kohdalla Jeesuksen nimessä olkaa siunattuja. Aamen.